Silille terve! Makkaranmaistelu jatkuu. Kipinä. Kolmen chilin chilimakkara. Kesä käy kuumimmillaan, rillikausi käynnissä ja vielä kerkiä silimakkaraa rillinsä laittaa. Teinkin aikaisemmin videon siitä kuuma jalapeno slerpa makkarasta, jos et ole käynyt kattoo, niin käy kurkkaan tuolta. Lyhykäisyydessään siis kävin City Marketissa makkaraosastolla. Ja löytyi tosi paljon silimakkaroita, mitä en ollut aikaisemmin maistanut, vaikka aika monesta silimakkarasta on videon tehnyt. Laitetaan koko soittolista tuonne alle. Nyt sitten löytyy moinen kipinä, kolmen silin silimakkara. Ja ei ole tosiaan millään tavalla sponsoroitu, ihan itse tämänkin maksoin. 3,99 € makso City Marketissa. Ja tosiaan kolmia siliä tää sanoo olemassa näin. Lihapitoisuus 76%, mikä on ihan ok. Suomalainen porsaan liha kokonaan, siis possua tämä, eikä sitten nautaa ollenkaan. Mausteessa täällä sanotaan, että valkosipuli, jalapeno, paprika, guanjillo, chili, mustapippuri, anchosili, ja kumina ja kaijanne pippuri. Hetkinen, jalapeno, guanjillo chili, ancho chili. Siinä on jo kolme ja sitten sanotaan kaijanne pippuri. Kaijanne on kyllä chili eikä pippuri, mutta ihan kuin vaan. Onko tää nyt sitten 3 vai 4 chilin chilimakkara? Sitten on valkopippuria, korianteria, muskottipähkinää, inkivääriä, palsternakka. Onpa paljon kaiken näköisiä. Sitten on vielä savuaromikin mainittu. Täällähän on vaikka ja mitä. No, all right. 360 grammaa, eli tänä päivänä ihan semmonen normaali makkarapaketti. Vähän oli hintavahko, 4 €, mutta jos se on hyvää, niin se on hyvää. Ja maistellaan niinku aina, niin kylmänä ensin ja sitten paistellaan pannulla, koska mulla ei rilliä täällä olohuoneessa oo. Tai nyt on keittiössä, ne ei oo täälläkään, niin paistellaan pannulla ja maistellaan sitten kuumana uusiksi. Siitäpä lähtee ja... Saan ottaa sen paketistakin. .com. Itellä ainakaan, no pikkusen ehkä tuolla jotakin semmoista punaista näkyy. Se nyt ei välttämättä sano, että se siliä olisi, mutta jotain siellä näkyy kuitenkin. Makuustella otetaan tuo kuori tuosta pois. Tässä on ihan kivaa maku näin alakuu. Kyllä niinku selkeästi jauhomakkaroita parempi maku, jotakin pientä jälkipoltettakin saa. Ei tää missään nimessä tulinen oo, mutta ihan siis, joo, niinku sanoin, niin kivoja makuja. Nyt en saa ihan tartuttua, että mikä tuolla olisi semmonen päämaku, jos näin voi sanoa, mutta ihan ok näin kylmänä maisteltuna. Tietenkin aina sitten kun sen paistaa, niin tietenkin maku paranee ja ennen kaikkea ne maut sitten korostuu. Osaan puhua.com taas vaihteeksi. Niin tehdään niin tosiaan, että mä katson tuohon pannulle paistumaan nämä ja maistellaan sitten uusiksi, että muuttuuko kuinka paljon. Noin, ja ensin jos ihan tuoksutellaan, niin juoksu on kiva, haisee makkaralle, mutta maistellaan. Nyt on kyllä ensimmäisenä tuli mieleen, että aika rasvane. Katsotaanpa, mä haisen paketin. Mä pääsin katsoa, että mitä tässä on. Rasvaa 24 pinnaa. Että vähän tosiaan ensimmäinen ajatus, niin kuin sanoin, niin oli se, että aika rasvainen, mutta ihan ne maakarat ruukaa olla. No ylläri pylläri maku nyt tietenkin paranee, kun sitä kuumana paistettuna syö, niin on ne aina sitten makkarat parempia silloin. Vähän silleen ehkä pientä poltettakin löytyy enämpi, mutta ei missään nimessä nyt tämäkään tulinen ole.
vaikka nyt ittiän kolmen chilin makkarana mainostaa, niin siitä huolimatta ei tää tulinen oo. Tuota jalapeenua mä en siltä maista. Ne kaksi muuta ei ollut sinällään tuttuja, että en tiedä niitten makuprofiilia. Mutta että niin, vähän silleen ihan jeppis. Maistellaanpa tuo siratsan kanssa. Kyllä tää nyt ehdottomasti niin notskilla menneen tai mökillä paistaa se rillissä. Siis joo, ihan ok, mutta jos tää nyt sen 4 euroa makso, niin alta 3 eurolla saa ihan hyviä, tosi hyviä rillimakkaroita. Niin en tiedä, olisiko tää nyt ihan kuitenkaan sen kalliimman hinnan väärti, jolloin välttis en uudestaan ostais, mutta kannattaa kokeilla. Tää on ihan jeppis. Tulisuus nyt on 1/5, 1.5/5 korkeintaan. Maku jäänee ehkä 3/5. Ihan ok, mutta ei likikään parhaimmasta päästä. Testaa ehdottomasti. Tää voi olla sun mielelle. Ei siinä. Minä oon Sili Ile ja ei se polta päästä.